EU-eläinsuojelutarkastus on nautatilojen keskeinen valvontatyyppi. Tarkastuksia tekevät läänin eläinlääkärit. Valvonnan kohteeksi otettavista tiloista osa valitaan satunnaisotannalla. Suurin osa kuitenkin riskitekijöihin perustuen. Eli tarkastukset painottuvat maatiloille, joilla on todettu jo aikaisempia laiminlyöntejä. Valvontakäynti tehdään tiloille pääsääntöisesti ennalta ilmoittamatta. Ja olisin tässä aamusta tulossa ihan kohtapuolin käymään siellä teidän tilallanne. Niin mikä siellä on tilanne, jos siellä mansikit on lypsetty? Hyvä. No mä olisin tuossa 10 minuutin päästä siellä teillä, niin ajelen sinne teidän navetan pihaan, niin nähdään kohta siellä. Hyvä. Joo, no niin, nähdään kohta. Kiitoksia paljon. Joo, hei hei. Nautatilan EU-tarkastuksessa valvotaan kattavasti eläinten pitopaikkaan ja hoitoon liittyvät eläinsuojeluasiat. Lisäksi käydään läpi lääkekirjanpitoa. Läänineläinlääkäri Reijo Vartiainen, huomenta. Huomenta. Soittelin äsken tuolta autosta ja kerron vähän millä asialla mä oon. Eli mä teen näitä EUn edellyttämiä eläinten hyvinvointivalvontakäyntejä ja niitä valitaan sitten tietyn perusteella. Ja teidän tila on ihan arvonnan perusteella valittu sitten, että tämmöinen arpaonni on suosinut teitä. Mä kierrän tuon navetan ja katsotaan miten lehmät jaksaa ja vasikat jaksaa ja niin poispäin. Mutta mennään tuonne sisälle, täällä on pikkasen raikas keli, hyvä. Joo. 2 viikkoon saakkahan niillä pitää olla hyvä olkipeti ja ilman muuta suositeltavaa siitä ylöspäinkin, mutta EU-lainsäädäntö vaatii sen. Ja sitten se karsinan koko, näähän on todella isoja karsinoita nämä, että jos nyt mitataan, niin eli tämä on 120 on leveä ja sitten se on 165 on syvä. Eli laki vaatii sen, että tämän leveyden täytyy olla vähintään vasikan säkäkorkeus. Eli kun vasikka makaa kyljellään tuolla, niin sen pitää pystyä pitämään jalat suorana. Ja sitten pituus pitää olla vähintään tästä turvasta, mitataan tuonne peräkannikkaus ja siihen lisätään 10%. Eli metrin mittainen vasikka, niin sillä täytyy olla 110 senttiä. 110 senttiä syvyyttä. Tässähän on 2 neliötä on tässä pinta-alalta. Tässä on todella hyvät. Että näissä on, niin kun tässä kiertää ja kulkee, niin vasikoiden hoidossa on parannettavaa. Eli on vielä liian kapeita niitä karsinoita ja sitten sen kuivituksen suhteen, niin siinä on parantamisen varaa. Sitten minkä ikäisenä sä täysrehun antamisen aloitat näille? Saako ne heti melkein? Kyllä ne saa oikeastaan heti syntymän jälkeen, että eihän ne heti ala sitä syömään, mutta pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa sitten, kyllä. Ja sitten heinäähän ne pääsee heti mutustelemaan. Tämä on tosi hyvä, että ja tosiaan kun ne saa väkirehua alusta, niin se rupeaa se pötsi kehittymään ja niin poispäin. Näillä on kyllä tosi hyvät olosuhteet näillä vasikoilla. Nautojen pitopaikan on oltava riittävän tilava, suojaava, valoisa, puhdas ja turvallinen. Eläinsuojassa on otettava mahdollisimman hyvin huomioon myös nautojen luontaiset tarpeet. Pitopaikan lämpötilan tulee olla eläimelle sopiva, ilmanvaihdon riittävä ja se on voitava järjestää myös laitteiston häiriöiden aikana. Naudoilla on oltava käytettävissään niille sopivat makuupaikat ja eläinten tulee voida asettua yhtä aikaa makuulle. Eli parsipihatossa makuuparsia pitää olla vähintään yhtä paljon kuin eläimiä. Tarvittaessa makuualue on kuivitettava. Erityisesti alle 2-viikkoisella vasikalla on oltava hyvin kuivitettu makuupaikka. Juuri riittämätön kuivitus on ollut yksi tarkastuksissa esiin noussut epäkohta. Vasikkaa voidaan pitää yksittäiskarsinassa 8 viikon ikään saakka. Karsinan seinien on kuitenkin oltava sellaiset, että eläin voi nähdä ja kosketella lajitovereitaan. Yksi tarkastuksen mittauskohde on pihaton ruokintapöydän pituus. Eläinten tarvitsema tila riippuu siitä, saavatko ne jatkuvasti karkearehua vai onko sitä tarjolla vain määräajoin. Muistatko, paljonko on tätä visiiriä metreinä suurin piirtein? Noin 70. 70 metriä, joo. Ja paljonko lehmiä on täällä? 71
71 on noita lypsyssä olevia, Joo. parsia on 71 ja Joo. taitaa olla nyt 69 siellä on vain. 69, joo. Ja sitten tässä on 4 Joo. ja tässä on nyt 3 lehmää. Just, eli se on melkein niin kuin metri per lehmä, niin Joo, kyllä ruokintapöytähän tulee sitä tulee kyllä todella niin kuin reippaasti, kyllä, se on hyvä, kyllä. Eli lain mukaan, jos rehua on jatkuvasti, niin ruokintapöydän mittaa pitää olla 40 senttiä ja sitten jos sitä on rajoitetusti, niin 70 senttiä per lehmä. Että tässähän se menee lähelle metriä, että todella hyvä, kyllä. Joo. Ja sorkista päätellen, niin teillä sorkkahoito on hoidettu asianmukaisesti, niin miten usein sorkkahoitaja teillä käy? 3-4 kertaa vuodessa, että kaikki hoidetaan niin kuin vähintään sen 2 kertaa. Ja Joo. sitten ongelmatapaukset, niin kuin kierresorkat ja muut tämmöiset, niin sitten voidaan hoitaa useamminkin kuin 2 kertaa vuodessa. Joo, kyllä. Ja sorkkahoitaja antaa raportin teille sitten, joo. Ja miten sitten sen nautojen terveydenhuoltojärjestelmän Nasevaa, niin onko ne tallennettu sinne? On. Just, joo. Eli sieltä löytyy sitten tosiaan, niin kun teidän oma terveydenhuoltoeläinlääkäri tai oma lääkäri tulee käymään, niin näkee sieltä, mikä teillä on tilanne. Joo. Kyllä, se on. Alle 6 kuukauden ikäistä vasikkaa ei saa pitää kytkettynä kuin tilapäisesti. Vasikoiden ryhmäkarsinoiden mitoitus on osoittautunut ongelmaksi. Tarkat vähimmäiskokovaatimukset koskevat alle 6 kuukauden ikäisiä nautoja. Parsinavetoista lypsylehmät tulee päästää kesällä vähintään 60 päivänä laitumelle tai muuhun jaloittelutilaan. Vaatimus koskee myös maidon tuotantoa varten kasvatettavia hiehoja, jotka pidetään kytkettyinä. Laitumella tai ulkotarhassa eläinten pitää päästä riittävään suojaan epäsuotuiselta säältä, kuten esimerkiksi suoralta auringonpaisteelta, tuulelta, sateelta, lumisateelta tai liialliselta kylmyydeltä. Jos naudat eivät voi vapaasti siirtyä suojaan, omistajan on huolehdittava siitä, että eläimet pääsevät tarvittaessa sääsuojaan. Olosuhteiden lisäksi myös nautojen hoidon on oltava kunnossa. Eläimen on saatava riittävästi sopivaa ravintoa, juotavaa ja muuta sen tarvitsemaa hoitoa. Naudan hyvinvointi on tarkastettava riittävän usein, vähintään kerran päivässä. Vasikat ja kytkettyinä pidettävät naudat on tarkastettava vähintään 2 kertaa päivässä. Lehmien hyvään hoitoon kuuluu myös niiden sorkkien kunnon tarkkailu ja hoito. Sorkkahoidot vähintään kerran vuodessa kuuluvat useimpien suomalaistilojen rutiineihin. Silti tarkastuksissa on löydetty puutteita sorkkaterveydessä. EU-eläinsuojelutarkastukseen liittyy myös lääkekirjanpidon läpikäynti. Kaikesta eläimille annetusta lääkityksestä edellytetään kirjanpitoa. Sitä on säilytettävä 5 vuoden ajan. Täällä on lääkintäpäivä ja lehmän numero ja nimi ja milloin on viety näyte ja tänään on viety tuosta ja sitten oli vai ei. Joo, no niin, toi on kunnossa. Valvontakäynnin lopuksi eläinlääkäri täyttää EU-eläinsuojelutarkastuspöytäkirjan. Jos tilalla havaitaan eläinsuojelusäädösten vastaista menettelyä, siitä tehdään merkintä pöytäkirjaan. Eläinlääkärin velvollisuus on kirjata eläintenpidon tilanne sellaisena, kun se tarkastushetkellä on todettu. Laiminlyöntitapauksissa eläinten omistaja määrätään korjaamaan eläinten olosuhteet annetussa määräajassa. Määräajan umpeuduttua kohteeseen tehdään uusintatarkastus. Mikäli valvonnassa todetut eläinsuojelurikkeet ovat johtamassa merkittäviin seuraamuksiin, kuullaan asiassa aina myös eläinten omistajaa. Paitsi eläinsuojelulain mukaisia seuraamuksia, tarkastuksessa todetut rikkeet voivat aiheuttaa tilalle myös maataloustukien leikkauksia. Tukisanktioita on tulossa, mikäli rikkomus kohdistuu niin sanottuihin indikaattoreihin, eli tukivalvonnan avainkohtiin. Myös laiminlyönnit esimerkiksi hevosten tai lampaiden hoidossa saattavat aiheuttaa tukileikkauksia, jotka koskevat koko nautatilaa. Eläinsuojelulain tarkoituksena on suojella eläimiä sekä edistää niiden hyvinvointia ja hyvää kohtelua. Lain noudattamista valvotaan suomalaisilla maatiloilla jatkuvin pistokokein, jotka tehdään ennalta ilmoittamatta. Valvonnat painottuvat sellaisille tiloille, joilla jo aikaisemmin on todettu rikkeitä eläinsuojelussa. Tarkastuskäynti tehdään myös, mikäli viranomaisilla on esimerkiksi ilmoituksen perusteella syytä epäillä lakia rikottavan. Eläinten hyvinvointi ja terveys ovat merkittäviä kannattavuuteen vaikuttavia tekijöitä,
jokaisella kotieläintilalla. Myös kuluttajille on entistä tärkeämpää, miten tuotantoeläimiä hoidetaan maatiloilla. Eläinsuojelutarkastukset ovat keskeinen lenkki suomalaisten kotieläintuotteiden laadun valvonnassa. Niillä turvataan koko kotimaisen elintarviketuotannon menestys.